Yleisö on ainakin viritetty huippuunsa ennen tämän ottelun alkua. Tunnelmaa kohottivat Tumppi Varonen ja Rane Raitsikka ja vetäisivät katupoikien laulun ja jokerikannattajat lauloivat mukana. Nyt ilotulitukset paukkuivat aivan hetki sitten ja meteli on tällä hetkellä korvia huumaava. Ja ei tässä vielä tunnelmaluonnista kaikki, sillä nyt jäälle liukuu todellinen jokerilegenda. 90-luvulla huippusuosittu Otakar Janecki. Kaksi syöttöpistettä kulmalla tilille ja sillä ollaan jo joukkueen ihan kärki sijoituksilla. Ja tässä ensimmäinen kunnon tilanne. Lamberi pääsee lurauttamaan etunurkastamaan suurempia riskejä. Nordlund vastassa on Anttila. Anttilan ohi tulee Heino. Nyt tulee Salminen. Loistava syöttö keskelle. Ja näin tekee Matti Lamberi elämänsä ensimmäisen SM-liigan maalin. 19-vuotias Kiimingistä lähtöisin oleva laitahyökkääjä. Lyö kiekon Engrenin kautta TPS maalin perukoille. Peli on vanhentunut 4 minuuttia ja 29 sekuntia. Saku Salmiselta loistava syöttö. Näin on jokereiden nelosketju iskenyt. Kiskaisu keskialueelle Seppänen. Seppänen poikittain Pavenille. Kovassa paikassa on Jarno Paven ja Seppäseltä kaamea kiekon menetys. Mauses 2-0. Timo Seppänen menettää kiekon. Steve Mauses irti ja hän tekee toisen liigamaalinsa. Jokereilla huippustartti. 5 minuuttia. 49 sekuntia pelattu. Lähteeni voisi ajatella, että esimerkiksi Lauri Korpikoski voisi olla sopiva mies siihen, mutta nämä ovat tietysti täysin arvailuita kaikki. Nordlund huurattaa yleisöä ja yrittää lurauttaa siinä vanhanaikaisen. Se ei onnistu, mutta toinen yritys onnistuu. Maalitekijänä entinen TPS-pakki Markus Nordlund tekee kauden avauspisteensä. Joo. Kyllä nyt ensinnäkin jokerit tulee taas kerran tuon keskialueen aivan kävelemällä läpi. Eli Tepsin liike keskialueella on todella vaatimatonta tällä hetkellä. Näissä kulmatilanteissa voimaa on kiistattavaa naapurilla enemmän. Tässä jokereiden nelosketjun pelaamisessa näkyy juuri se, jota perään kuulutti Aijiniemi. Saku Salminen ja 4-0. Tässä on se kiilto silmissä pelaamista. Juuri näin, että Hannu Virta kyllä puhui ihan tuossa ottelun alkuun, niin hän oli hyvin vahvat mielipiteet, millä asenteella ja tyylillä tullaan. Ja kyllä nyt jokerit vie ja nyt tulee varmaan maalivahdin vaihto. Vaihto Tepsin puolelle, että Nittymäki varmasti astuu kyllä laatikkoon. Onko niin, että Engren on siinä itse menossa? Kyllä vaan. Mutta nyt on tosiasia, että Engrenin piikkiin tästä ei voi kyllä laittaa, että aivan ilmaiseksi tulee jokerin pelaaja, että saa lyödä 3-4 kertaa sitä kiekkoa sinne. Saa lopulta kuitenkin Miikka Tuomainen ottaa kiekon Parasen eteenpäin Rasmus Kulmalalle. Ja ryhkeästi tulee läpi ajoon Kulmala. Ja tästä tulee rangaistus jokereille. Mä taaksepäin. Nyt on Ristolaisella paikka ampua. Laukaus lähtee. Laukaus on heikko. Se on huitaisu sinne päin. Lokottaa kiekon. Wilson odottaa kiekkoa vierellä. Marko Virtala. Ja tästä lähtee loistava laukaus. TPS:n väliaikainen kapteeni Wilson ampuu suoraan syötöstä. Onpa hieno laukaus. Keskialueelta Nordlund. Nordlund pystyy Filppulalle. Filppula liukuu viivan yli. Hyvä syöttö taakse ja siinä on paikka Filppulalla. Pari hyökkääjää pääsi siinä jokerit vaihtamaan. Hattunen, mukanaan Anttila. Sinne tulee myöskin Erhard Koskiranta. Uusi paikka. Tuolle tyypillinen lähtö. Nyt se onnistuu hyvin. Koskiranta saa kiekon tarjoulu keskelle. Siinä on Seppäsen paikka ja nyt on Hattusen paikka. Kääntää kiekon näin Eroselle. Eronen poikittaa keskialueella. Mauses tulee maalinteko paikka. Aivan identtisestä paikasta hän teki maalin ottelun avaus erässä. Aivan tuoretta tietoa. Henri Heino väkevästi maalinteko paikkaan ja sinne menee. Lopullinen ratkaisu on nähty. Henri Heino 5-1. Heinon kolmas tehopiste tänään. Heino on ollut kyllä ei yksin näissä pisteissä, vaan ennen kaikkea alivoiman pelaamisessa erittäin hyvä. Rita on ollut hänen parina siinä kaiken kaikkiaan, mutta hänhän ei ole mikään pisteessä ollut aikaisemmin ollut, mutta hän on erittäin hieno. Heino on tämän ottelun paras pelaaja. Kyllä tänään. Mutta